varten meistä on kaikista tullut ammattilaispelaajia, että päästään pelaamaan tämmöisiä matseja ja 10 000 pääsee yleisö edessä. I'm all looking forward to the game and I think each game that comes now is all important to us, so hopefully we can go and get victory. Se on vaan se energiataso ja sähköisyys, mikä niinku saa vielä lisämauste tuohon joukkueeseen, että ei mulla ole mitään pelkoa, ettei tosta ole meillä hyötyä. Sinne minne se kuuluu, nimittäin katsomo.